No, oot sä pitkään täällä? Mä oikeastaan lomalla. Mulla on just setti Barcelonassa. Ajattelin tulla vaan mutsiin moikkaan. Siis muusikko? Meka on DJ. Me tavattiin aikoinaan Sveitsissä vai oliko se Lontoossa? Lontoossa. Taisi olla mun eka ispi keikka. No, mitäs mieltä sä oot tästä, erityisesti musasta? Sanotaanko, että menee aika kauas mun tyylistä. Jatka. Kun DJ vois vähän rikkoa tätä aika suomalaista tunnelmaa. Ootas vähän. Mä haluan, että sä tapaat yhden tyypin. Tässä on Mega. Dani. Dani on meillä baarimikkona ja soittelee levyjä välillä kohillisempaa. Mä oon kyllä ymmärtänyt, että mä oon tän paikan vakityönä. Ei mut hei. Sähän voisit soittaa keikan täällä. Vaikka jo huomannut, ehtisit sä. En mä vois sulta mitään kieltää. Loistava juttu. Nyt Danikin näkee, että miten näitä hommia hoidetaan vähän niin kuin kansainvälisempää tyyliä.